Eli väännetään kalulla tänne väliin. Takaoven vuoro. Pakellaan tämmönen. Jatketaan videointia seuraavassa videossa. Nähdään seuraavassa videossa. Tervetys YouTube. Tänään on se päivä, kun me päätetään, minkälaiset kaiuttimet laitetaan Volle 2.0. Täällä on seinällinen kaiuttimi Storella ja mä oon jonkin aikaa näitä kuunnellut, ei se taas. Ainoa mikä nyt jää tästä pois on se Gladenin M-sarja, semmoista mä en saanut tänne tarpeeksi ajoissa, syystä X, en tiedä. Mutta se tullaan vielä tarkastaa, koska mua itse kiinnostaa tosi paljon se sarja, kuinka paljon se sitten eroaa tämänhetkisen meikäläisen suosikin kaiuttimeen, mikä on tässä. Elikkä Blammi 165RS. Ja 165RS on siis kaksi tie erillissarja. Se sisältää mid-basson ja diskantin. Ja se mitä nyt tässä niinku haetaan on se, että haetaan mahdollisimman mun kaltaista soundia. Se mitä mä tykkään kuunnella. Eli on eri ominaisuuksia näissä kaiuttimissa. Alpine S on satasen päälle oleva sarja, mikä on hirveän hyvä sarja, koska siihen diskantin ja midin väliin ei tule ihan hirveästi mitään kuoppia. Se on tosi semmoinen lineaarinen hyvä toistokaista. Se on neljäohmisarja, se ei soi niin lujaa kuin kahdenohmisarjat, mitä on tällä puolella. Ja Audisonin 165 APK on tosi hyvä, kirkas, nätti diskantti ja tosi napakka, semmoinen ehkä analyyttinen toi mid-basso. Blammi 165RS on sitten hyvä diskantti, avoin, kirkas, semmoinen heleä ja tosi smoothi bassi. Eli se, minkä takia mä nyt valitsin tämän, koska mä itse tykkään semmoisesta smoothista, pehmeästä bassosta, ja sitä bassoa saa tulla. Se, mikä Blammissa ehkä on vähän, niin siihen selkeästi tulee pieni aukko tähän diskantin ja midin välillä. Katsotaan, pystytäänkö me soittimen takaa sitä sitten parantamaan, jos me ajetaan vaikka kaksi tia aktiivisena sitä soittimen takaa. Mun tarkoitus olisi laittaa joka tapauksessa taaksekin kaiuttimet, eli tulee 165RC-sarja, joka on käytännössä sama, mutta siinä on vaan keskiplugi vaihdettu diskantiksi. Samat diskantit sieltä löytyy. 165RS ja RC, katsotaan milleen se soundi muuttuu, saadaanko me lisää bassoa takakaiuttimista. Hattohyllykaiuttimia me ei kosketa, kun jossakin vaiheessa tulee sitten basso. Sitten oli täällä muita, on esimerkiksi Hertzin CPK Sento-sarja. Ja Sentossa oli tosi hyvä kans toi matala bassi, mutta ehkä ei niin kirkas diskantti. Eli tää voisi olla semmonen sarja, neljän ohmin sarjana, semmonen, että ehkä mun vahvistimen takaa pääsee ominaisuudet esille. Blammissa voi ehkä pikkasen olla liian kirkas toi diskantti, APK on ihan selkeästi sit semmonen tosi analyyttinen. Paljon bla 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 bla. Mitä jos me mentäis vaikka ja asennettais? Ja soittimen takaa me ollaan kuunneltu 650 Bluetoothin kautta, mikä on ihan perus hyvä Android-auto, mankka, 499 hinnaltaan. Eli ihan basicki, ensimmäisiä halvimpia Android-automankkoja, mitä Alpineelta on, mistä saadaan se 4x50 wattia, mitä sieltä nyt kaikista mankoista tulee 4x50 wattia. Joten mennään ottaa ovipaavit pois ja pistetään tämmöset sinne tilalle ja kuunnellaan. Ja sitten jossakin vaiheessa voidaan vaihtaakin kaiuttimia ja testata muita 6,5-tuumaisia sarjoja, miltä ne kuulostaa. No niin, mitä sitten pitää sisällään RC ja RS? Eli RC on 6,5-tuumainen midi, kohtuu kokonen, aika itse asiassa järjähkö, eli ei ihan kaikkien ovipahvien sisälle maharu. Täällä on pieni foumi ja tarra täällä pohjassa, eli tästä saa pikkasen pois syvyydestä. Siellä on 3,3 mikrofaradin konkka, suotokonkka tuolle diskantille, ja se menee hyppyjohdot tuolta NS takapuolelta kiinni, ja siellä on keskiplugin tilalla sitten diskantti. Peruskoksu. 109€ on tämän kyseisen kaiutinparin hinta. Täysin mukiin menevä siihen hintaansa nähden, mutta tsekataan soundi sitten myöhemmin. Siinä on RC ja sitten RS, eli RS on erillissarja, löytyy vastaava midi, ihan täysin sama midi, ilman tietenkin suotokonkkaa, ja tämäkin on tukittu täältä perästä. Apikoliittimet löytyy siitä, vaihe plugi keskellä, ei oikeastaan ihan hirveästi kumiyläripustus. Tämmönen pinnotettu, aika jäykkä kartio, keskiplugi
tuommoinen koneistetun näköinen oloinen. Ja sitten tietenkin diskantti, eli silkkikalotti diskantti, omassa pikku kupissaan, tämän saa täältä vielä irti jotenkin, en muista nyt miten. Mutta tämä on hassu, että 129 euro hintaan, niin todella samettinen pinta tässä diskantissa. Eli tämä muovi ei ole mitään ABS-muovia, vaan tässä tämmöinen pieni tekstuuri tässä pinnassa. Pieni säätömahdollisuus täällä on. Ja toikin Blamin logo näkyy olevan tommonen vähän tekstuurinen. Eli tosi halpaan hintaan, niin aika paljon extra efforttia. Mä en tiedä mistä on saisiko. Tää on ABS-muovia, tää kovaa tämmöstä. Mut sitten tää on tämmöstä miellyttävän tuntusta. Siis ehkä vähän turhaa, mutta tosi jees. Se diskantista sitten tulee jakosuotimet, eli ei ole enää semmosia isoja mohloja, vaan tästä tulee jakosuotimet plus miinus sisään. Sitten sä voit käyttää, maa on aina maa musta, ja sitten korjaan punainen on aina plussa, ja sitten sä voit käyttää, jos sä käytät tästä näitä kiinni, niin silloin se on saman taso menee tonne diskantille kuin midille, mutta jos sä käytät tätä mustaa, punainen ja musta, niin sitten sä ajat miinus 3 deppaa tolle diskantille, eli ns. Puolet tehoista diskantille. Niin jos sä ajattelet sitä, että kun diskantti on herkempi kaiutin yleensä, sä haluat vähän midipotkua, enemmän bassoa, niin diskantti ja kaiutin nousee samassa tasossa, kun sä nostat volumea. Nyt jos sä lasket, flippaat se diskantin puolet alaspäin ja nostat, niin sä saat enemmän ns-tehoa midille. Se soi lujempaa se midi diskanttiin nähden, niin saa enemmän potkua sitä kautta irti. Mä tuun testaamaan, kumpi päin on mulle parempi. Mä yleensä karsastan aika paljon diskanttia, joten mä luultavasti tuun laittaa miinus 3 deppaa diskantille, että saadaan vähän enemmän bassia tuolta. Mutta se, että se voi pikkasen kärsiä sitä yläpään avaruutta, mitä sitten niin kuin äänenlaadullisesti pidetään parempana. Mutta semmoset hässäkät täältä löytyy, dyykataan vähän lisää, eli täällä on pinta-asennuskuppi, tulee sitten myös mukana tässä erillissarjassa. Se on itse asiassa samanlaista samettista pintaa. Aika, täytyy sanoa, että tosi laadukkaan oloinen toi pelkkä diskantti kiinnityshässäkät. Ja sitten tietenkin tää, kun vedetään läpivienti ovipahviin, niin voi käyttää näitä tarroja ja näitä perussettiä. Eli semmoset laitetaan kiinni. Nää taakse, noin eteen. Ja ajetaan eka omia jakosuotimien läpi. S80 Volvo ovipahvi, irrotus jälleen kerran. Vaimennusvideossahan se käytiin läpi, mutta käydään nopeasti. Eli mulla on tässä Torxi T8. Painetaan tosta nipsusta. Vähän zoomaa. Nipsusta keskiö sisälle. Noin. Nyt se piti ääntä. Ja sit pystyy vetää koko tulpa kaikkines pois. Muovinen avaustyökalu, niin tonne väliin ja väännetään, tää lähtee pois tonne väliin ja väännetään, lähtee se pois. Siellä on ne kaksi torksia, eli kiinni ja kammetaan tää irti. Tämä lähtee ihan siten, että tonne väliin ja väännetään, noin. Sitten täältä sormet väliin ja väännetään ovipahvia auki päin. Katsotaan, että toi tulee tuolta. Sitten nostetaan täältä reunasta ja sitten tuolta reunasta. Täällä me otetaan, klipsu on tässä noin, ja alapuolella keskellä vihreä liitin, noin. Kumirinkula on irti, eli tää otetaan siitä edestä suojana pois. Sen jälkeen alkuperäinen kaiutin on ihan vaan liimattu kiinni. Eli muovisella työkalulla tänne väliin ja lähdetään pikkuhiljaa sitä liimauksia sieltä availemaan, kunnes meidän kaiutin plumpsahtaa sieltä pois. Orkkiskaiutin näyttää tältä. Eli siellä on 4 nohmin Made in Hungary. Eli Unkarissa tehty 2016, ei voi pitää paikkansa. Anyhow, kaiutin, koko äänialueen kaiutin, tosi kevyt, pieni magneetti, muovinen runko. Ja se oli liimattu tänne. No niin, orkkiskehys siellä on paikoillaan. Näet varmasti saa jostain näitä kehyksiä, mutta täällä on itse asiassa valmiit ruuvireijät jo seuraavalle asennukselle. Mutta se, että täällä on nämä orkkis liittimen kautta, niin nämä piuhat, eli sieltä lähti niin sanotusti johdinlangat, meni poikki kaiuttimen irrottuaan. Siinä on orkkis kaiutin ja siinä on Blammin kaiutin, eli meillä on aika paljon eroa kaiuttimissa.
Ja tota, mä kolvaan sinne nyt plussan ja miinuksen. Sen jälkeen mä otan pikkasen tämmöstä vaimennusmattoa ja laitan pienet suikaleet tohon, jolla mä estän sitten mahdollisen runkoon osumisen. Diskantin jakosuotimen piuhat väri plussa punaiseen ja maa sitten tohon toisen ja kytketään tää sitten tohon diskanttiin kiinni. Ja tää diskantti tullaan asentamaan tänne orkkispaikan taakse. Täällä on Volvon varaosanumerolla oleva suojatössäle. Noin. Suojatössäle. Paksu tämmönen. Niin otetaan se pois ja otetaan tää orkkisdiskantti täältä irti ja se menee aika näpsäkästi tonne orkkispaikalle. Tää Blammin diskantti on yllättävän soppelin kokoinen. Se menee suoraan tonne orkkisreikään, niin ei tarvitse oikeastaan ihan hirveästi pikkasen painaa, niin saa sen sinne nätisti asettumaan. Ja mä teen vielä siten, että mä otan tän Blammin sarjan mukana tulleen tän taustalevyn ja lykkään se tohon eteen noin. Ja pienellä vaimennusmattopalasella jäkitän sen koko diskantin tonne. Koska niitä tullaan kuitenkin vaihtamaan tässä ja testailemaan, niin se, että se nyt ei lähde sieltä mihinkä karkuun ja päästään kytkemään diskantti paikoilleen. Nyt sitten ovipahvia kiinnitteessä jätetään vaan, suojataan toi miinus tuolta ja laitetaan plussa ja miinus kiinni. Ja tän mä nyt vaan jemmaan tänne orkkisjohtojen kanssa ja lykkään ovipahvin paikoilleen, niin me päästään kuuntelemaan miltä se kuulostaa. Takaoven vuoro. Takaovi on vähän helpompi asennukseltaan. Täältä huoltoluukku auki. Noin, yhdellä ruuvilla kaikki on kiinni. Siellä on 2/5 torksi. Otetaan siellä näköjään. Ei ollut missään kiinni. Samalla kuin tuolta etuovesta. Noin. Ja sitten otetaan nastat. Täällä on 2 täällä, 1 tuolla. Ja sitten sen jälkeen ovipaneeli lähtee vaan vähän ulos. Näin ja noin. Siinä ovipahvi sisältä ja sama proseduuri kuin tuolla edessä. Eli kaiuttimen ympärillä on tämmönen kummikehys. Se otetaan pois ja sitten vältetään, ettei oteta haavoja niin kuin toisella puolella. Eli tää on siis liimattu ja vähän silleen, että niin kuin hassusti kierretty. Eli tää täytyy väkisin vääntää täältä. No niin, samalla kuin tuolla edessä mä esitinasin tällä kertaa tänne kaiuttimeen plussan ja miinuksen ja täällä on plussa alempi, miinus ylempi ja siellä on tinat valmiina ja nyt me vaan tinataan nämä piuhat, suojataan se tommosella vaimennusmatolla, siis foamimatolla, ei millään sähköjohtavalla tämä osuus tästä, ettei tule mitään sähkökontakteja ja täällä on itse asiassa valmiit reijät jo 4 kappaletta, millä voidaan kiinnittää toi jälkiasennuskaiutin tähän OEM-kaiutin runkoon. Mikä on sinänsä aika hassu, että tästä periaatteessa auton mukana tulee jälkiasennus kaiutin rinkulat. Niitä ei tarvitse erikseen ostaa. Suoraan liittimet pystyy vaan kolvaamaan kiinni. Tuosta kiinni ja sitten mä vedän alapuolelle, niin saadaan se eka upotettua tonne tolleen nätisti ja sitten vasta grinnataan kiinni. Sen jälkeen ovipahvi takaisin päälle ja sitten ruvetaan säätelemään ja kuuntelemaan vähän miltä kuulostaa, kun täällä on uudet kaiuttimet. Se, että muistaakseni takakaiuttimet ja hattuhyllykaiuttimet on rinnan, niin saattaa olla, että basso häviää, koska siellä on huomattavasti pienempi kuorma kuin täällä edessä, joten kokonaiskuormana tänne tulee enemmän tehoa, koska nyt tää laski 4-2 ohmiin, mutta sen näkee. Aika näyttää. No niin, siinä lyhykäisyydessään asennusvideo etuoviin ja takaoviin. Edessä on siis 129 € Blammi 165 RS. Takaovissa on 109 € Blammin 165 RC. Käytännössä samat kaiuttimet, toinen on vaan koaksiaali ja toinen on vaan erillissarja. Erillissarja diskantit saatiin itse asiassa aika näppärästi tonne. Mikään ei näy päälle päin, että siellä olisi mitään vaihdettu, mut voi pojat, mikä soundiero. Suurimmalta osiltaan soundiero teki sen, että nyt ei ole enää semmoista matalaa muminaa ja mutinaa jalkotilassa, vaan se nousee tonne koelaudalle ja ihan hirveän syvälle saada sitä, koska diskantit on ehkä niin lähellä. Pienet aikaviivemuutokset tuolta soittimelta, niin saatiin stereokuvaa jopa tonne koelaudalle keskelle, tuohon keskikaiuttimen kohdalle, missä siinä nyt on paikka. Ja tota, se minkä se teki, että kun ne on 2 ohmin sarjat, niin ne soi etupää, soi huomattavasti lujempaa,
no etu- ja takapääs on huomattavasti lujempaa, mutta se, että kun supparit on 8 ohmiin hattuhyllyllä, niin sulla on 8 ohmiin hattuhyllykaiuttimet ja 2 ohmiin takaovikaiuttimet, ne ajetaan samasta lähdöstä. Niin silloin suhteessa menee enemmän tehoa 2 ohmin kaiuttimille kuin 8 ohmin kaiuttimille. Niin kun mä laitan volumeen kovemmalle, nämä on herkät hyvät kaiuttimet, nämä soi tosi lujaa, mutta suppari ei tule ihan hirveästi, koska se vaatisi enemmän volyymiä sille supparille toimijakseen. Tietynlaiset rumpukappaleet, testikappaleet, rumpukappaleet, niin näppärästi, napakkaasti tulee basso edestä. Jopa ne matalimmatkin tulee sieltä, mutta ne on kohtuu vaimiat verratusti siihen edelliseen. Koska edelliset oli 4 ohmia, 4 ohmia, 8 ohmia, niin mä joudun laittamaan volyymiä aika kovalle, niin sieltä tuli sitä matalinta. Eli periaatteessa kaiuttimia vaihtamalla me menetettiin subi, mikä on ihan normaalia. Jos mulla olisi nyt 2 ohmin tai 4 ohmin, oikeastaan 4 ohmia saa laittaa maksimillaan tuonne hattuhyllylle nyt tässä vaiheessa, kun 2 ja 4 ohmia, kokonaiskuorma noin 3 ohmia, niin me saataisiin tuplasti enemmän passoa sieltä. No, mitä me tehdään? Me otetaan vallan hattuhyllykaiuttimet pois käytöstä ja siirrytään tehdään suppari tänne. Elikkä suppari, kotelo ja tämmöset täytyy varmasti rakentaa hyvinkin pian. No niin, meinas loppua tallennustila kännykästä. Elikkä mitä me jäin puhumaan niistä kaiuttimista, elikkä suppari vaimeni, mutta me saatiin midi, laulu, diskantti älyttömästi enemmän. Ihan sairaasti parempi soundi. Toki kun meillä ei ollut mitään diskanttia. Niin mitenkä sitä voi sitten ollakaan siellä. Huomattavasti paremmat kaiuttimet joka suhteessa hintaansa nähden ihan älyttömän hyvät, koska 100-150 euron kaiuttimet, niin ei puhuta mistään äänen laadullisesti ihan maailman parhaista kaiuttimista, mutta se kuinka paljon se parantaa OEM-systeemiä, niin se on huomattava. Silleen, että kun ajattelee, niin normaalikäytön, normaali ihmisellä normaalikäytön, kun sä kuuntelet autossa musiikkia ja näin poispäin, täysin riittävät. Ei tarvitse vahvistinta, voidaan ajaa suoraan soittimen takaa, on tosi kovalle, pystytään laittamaan ilman, tulee minkä näköisiä lisääniä, sivuääniä, häiriöitä. Vaimennuksilla saatiin huomattavasti paljon enemmän sitä napakkuutta ja bassoa. Pieni 110-140 Hz siihen välillä oleva kumina saadaan ekvalisaattorilla pois tuolta. Soittimen avulla aikaviiveillä saadaan se stereokuva keskelle, eli meillä on yksi laulaja, eikä joka ovessa oma laulaja, ja saadaan niinku stagekin tähän, eli pystyy erottelemaan, missä kohtaa rumpalit ja niin poispäin. Älytön parannus. No mitä sitten seuraavaksi? Eli mä annan pienet tyypit, demot, siis äänen laadusta. Mä en tiedä, millä tää kännykkä sen nauhoittaa. Tässä on ihan hyvä mikrofoni, niin näkee vähän tai kuulee vähän, miltä se sitten kuulostaa. Vasten mittauksen mä varmasti teen kohta ja katsotaan se vasten mittaus kans kohinalla, että mitä se vaikutti siihen vasteeseen, pystytään vertaamaan niihin aikaisemmin soittimella ja niin poispäin tehtyihin juttuihin. Ja sitten seuraavaksi me ruvetaan sitten jotain ehkä väliaikaista bassoa, vahvistinta, jotain tämmöistä suunnittelemaan tuonne takakontin puolelle. Nyt tää loppuu tää niin kun etuosassa näiden kaiuttimien päivitys hetkeksi aikaa. Mulla on tulossa pari sarjaa, mitä täytyy rakentaa paikat ja testata. Sitten vähän se seuraava hintaluokka, eli puhutaan sitten 250-300-400 euro hintaluokassa olevista kaiuttimista. Ja sitten mitä tekee, kun laitetaan prossullinen vahvistin takaluukkuun, jolla ajetaan nämä. Mennäänkö vielä vakiopiuhoilla? Mä mietin, että mentäisiin vakiopiuhoilla, koska se on helppo asentaa. Ei tarvitse johtoja vetää oviin tai mitään, mutta diskanteille joudutaan joka tapauksessa vetää johdot. Miksi me vedettäisiin sitten joka paikkaan? Mutta annetaan pienet tyypit ja jatketaan sitten. Tämä oli siis YouTubesta tulevaa musiikkia ja sitten me voidaan ottaa tuolta Hi-Res audio, periaat Hi-Res, parempalaatuisempaa, otetaan täältä joku äkkiä, katsotaan tuolta
Vaikka Tokyo Machines Bubbles, niin ei tule mitään tekijäoikeusjuttuja. Jees, eli lyhyestä virsi kaunis. Mä näytän yhden vielä tähän samalla. Eli mä oon tykännyt alkaa kuuntelemaan nettiradiota, Digitali Importedia, vaikka Vocal Transea tuolta soimaan. Tää soitin on ihan älytön. Tykkäsit. Dislaakkaas tykönä ja kommentoi, mitä mieltä oot soittimen vaihdosta, kaiuttimen vaihdosta ja niin poispäin, mitä me tehdään seuraavaksi tähän Volle 2.0. Jatketaan videointia seuraavassa videossa, nähdään seuraavassa videossa. Muista subscribeata, painaa kilikelloa ja saa liittyä kanavan jäseneksi myös. Liity nappulaan tuolla jossain alhaalla. Jes, nähdään seuraavassa videossa. Se oli morjestaa.